about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free. Tietääks Lusi? Mistä maito tulee? Lehmästä. Lusi, tiedäksiä? Lehmästä. No tiedättekö te esimerkiksi mistä tuo juusto tulee? Juusto kasvattaa juustoa. Mistä se on tehty, tiedätkö? Mä en muista enää. Tietääks Lusia mistä juusto on tehty? Kaurasta. Ei ole juusto tehty kaurasta, kun juustokin on tehty maidosta. No, tiedätkö sä, mistä jogurtti on tehty? Semmosesta kaurasta. Ei kaurasta. Semmosesta valkoisesta kasvista, mistä kasvaa jogurtteja. Mutta tiedättekö te, että kaikki tää ruoka, mitä me syödään, niin joku on tehnyt sen. Joku on kasvattanut sen lehmän tai sen viljan tai sen... Mä en palelee, Nyt mennään nukkumaan. kun on niin paljon pakkasta. Ei mun leivät äiti. Tiedätkö mistä tää leipä on tehty? Ruisesta. Ruista. Missä ruis kasvaa? Se kasvaa kasvimaalla. Ihan kiinnostavaa kuulla omilta lapsilta, että mistä ne luulee, että ruoka tulee. Meille se ei nimittäin aina itsestään selvää olekaan, ainakaan kaupunkilaisen näkökulmasta. Sitä mennään vaan kauppaan ja ostetaan sieltä pakkauksia, mitkä on täynnä ruokaa, mutta kuka ne on tehnyt, paljon siihen menee aikaa, että se ruoka tehdään. Ja paljon siitä kaupasta ostetusta purkista esimerkiksi jää sen tuottajan käteen. Ja sen takia mä lähden huomenna selvittämään lammastilalle, minkälaista on lammasfarmarin työ. Mä pestaudun sodankyläläisen jeesiöläisen Matin rengiksi. Ja samalla alkaa mun kanavalla Vaihtovuosi Sodankylässä uusi sarja, jossa mä testaan erilaisia sodankyläläisiä ammatteja. Ja ensimmäiseksi tulee tosiaan olemaan tää päivä renkinä maatilalla, tarkemmin lammasfarmilla. Ja tulevaisuudessa nähdään muun muassa päivä poromiehenä tai poronaisena paremminkin, päivä joka paikan höylänä Sodankylän uudella hyvinvointikeskuksella, toivottavasti päivä pelastuslaitoksella. Ja te voitte myös ehdottaa, mitä muita ammatteja te toivoisitte, että mä täällä Sodankylässä kokeilisin. Ja jos sä haluat tutustua enemmän siihen, mistä suomalainen ruoka tulee, niin käy ottamassa videon linkeistä haltuun ruokatietosivusto. Siellä löytyy paljon kiinnostavaa infoa. Sitä voi tutkailla vaikka lasten kanssa yhdessä. Mä oon siis täyskaupunkilaistyttö, joka en ole edes koskaan... Olen mä nyt käynyt jossain maatilalla, mutta mulla ei ole yhtään mitään hajua, mitä siellä tapahtuu ja minkälaista lammasfarmarin työ on. Joten tästä päivästä on aika mielenkiintoinen. Musta tuntuu, että mä saatan myöhästyä mun rengin tehtävistä, jos en mä nyt lähde. Eli mun on pakko lähteä. Tiedätkö Ronja, mitä lammasfarmilla tehdään? En. Syötetään niitä. Eiköhän lähdetä ajelemaan kohti Jeesiötä. Siinä ajaa tästä meiltä noin 45 minuuttia ja mä taidan tulla jo ehkä vähän myöhässäkin, toivottavasti rengille ei suututa. Ja tää ensimmäinen jakso mun Lapin renkinä sarjassa on nimenomaan suunniteltu yhteistyössä MTK:n kanssa, joka on mun tämän Vaihtovuosi Sodankylässä sarjan yksi vuosikumppaneista. Ja MTK on siis maa- ja metsätaloustuottajien keskusliitto, eli huolehtii suomalaisten maan- ja metsänomistajien asioista ja ajaa niiden etuja ja muun muassa kehittää maaseutua ja pitää huolta työolosuhteista ja eläimistä ja ylipäätänsä siitä, että millä tavalla ruokaa Suomessa tuotetaan. Mun mielestä yksi paras asia täällä Lapissa on se, että meillä on mahdollisuus mennä meidän perheen mukavuusalueen ulkopuolelle, sen elämän ulkopuolelle, mihin me ei olla totuttu. Eläminen maaseudulla ja elinkeinot täällä ja ammatit täällä on just sellaisia, josta meidän perheelle ei ole yhtään mitään aavistusta. Ja MTK:n kautta mulla on vielä mahdollisuus pureutua vieläkin syvemmälle siihen, miten maaseudulla eletään ja tuotetaan muun muassa ruokaa. Ja toivottavasti tämän yhteistyön kautta myös te
katsojat opitte jotain uutta. Huomenta Matti. No niin, tervetuloa tänne Jäisön lammastilalle. Kiitos. Kukas hän on? Hän on Aito Mäkki. Aito Mäkki? Ei todellista. Viitsi, mikä tyyppi. Mä arvelin, kun kysyt, että mitä tehdään tänään, niin yksi oli justiin, että me voitais punnita tuo 6 viikon punnitus. Eli se, Siis on pieniä karitsoja. ne on pieniä, Eikä mä pääsen punnitsemaan pieniä karitsoja. mutta tietenkin ei ne enää ihan pieniä. Että niissä on varmaan isommat on 20 kiloa näin päällinäöllä ja sitten pienimmät ehkä sitten joku 10 kiloa. Mennäänkö me käymään myös tänään siellä jossain No laitumella? kyllä, arvelin justiin, että nuo vois tuosta ihan läheltä siirtää sisälle. Itse Yes. asiassa Mutta sä oot kuitenkin alun perin, te ootte täältä kotoisin. no, Joo. ei kai se kellään tuu mieleenkään. No voihan se niinku sulle tulla mieleen. Että tulee Mitä ei kellään tuu mieleen, mutta Sodankylä vai? mutta näin sanotaan nyt niinku maata viljeleen. Että Niin, no sehän se on niinku, varmaan totta. Niin. jos ajattelee niinku Suomessakin, niin totta kai kaikki muut paikat tästä etelään on niinku ideaalisempia viljellä maata kuin tämä Sodankylä. Mutta kyllähän se tosiasia on vielä niinku täällä Sodankylässä ja Keski-Lapissa, että me ollaan silti ihan siellä äärialueella niinku tämän viljelyn kannalta. Että täällä on oikeasti, niinku, että täältä puuttuu se välivuoden aika niinku syksy. Käytännössä se on niin, että se voi olla yhtenä aamuna, kun me herätään, niin täällä on 10 astetta pakkasta ja se seuraavan kerran on vasta toukokuussa, kun se pakkaset loppuu. Eli tässä tulee olemaan mun työpäivän vaatteet. Mä saan tämmöiset turvakengät jalkaan. Valtran haavarit. Mutta sä sanoit tosi hauskasti, että tallihaju lähtee, kun mennään Lampolaa. Ja miten sä sanoit? Niin, no sehän on se Rehu Piiklesen laulussa justiin, että lehmien tai navetahajun saa hiuksista, kun menee sikaalaan. Nimenomaan, eli varmana tulen tuntemaan myös vaatteissani tänään tämän työpäivän, joten ihan hyvä ehkä, että mä laitan noi Matin antavat suojavaatteet päälle. No Matti, askeleet, mitkä sä oot jo tänään ottanut ja kello on 8 aamulla. Niin, no joo, tunti toista ollut nyt tuossa navetalla töissä. Puhistellut ruokintakäytävä, antanut väkirehut ja ajanut pienkuormaamalla nuo rehut. Niin siinä ne on ja kävellyt tästä muutaman kerran täällä pihapiirissä. Ja mä oon ottanut tänään 452 askelta. Joo, niin Mikä on sun mielestä sun työssä parasta? no tietenkin tässä on tämä vapaus. Justiin näin, kun meillä ei ole lypsykarjaa, niin siinä ei ole niin tunnin päälle tuonne menuille. Sitten ylipäätään se, että tässä saa olla niin kuin luonnon kanssa tekemisissä koko ajan. Niin kuin sen aivan kirjaimellisesti tuntee koko ajan, että miten sää vaihtelee ja sitä täytyy seuratakin tosi hyvin, mikä nykyään on tosi helppoa, kun näillä läppärillä voi katsoa. Niin, ja raskas on sitten se, että mä on tietenkin, että siinä on sitä töitä on hirvittävästi. Mäkki on jo ihan hermona, että mihin me jää. Se ihmettelee. Niin Siinä on tottunut rutiineihin. Niin on, ja tietenkin paras tämmönen työkaveri, että se ei koskaan valita, että voi, mie halua lähteä töihin, vaan se on aina valmis, että jes. Kuulosuojaimet vielä. Sitten neuvolatäti tuli tässä punnitsemaan töitä. Siis kaikki nämä karitsat me päästään tänään punnitsemaan. Täällä on ihan pieniä. Aivan pikkuruisia. Toivottavasti mä osasin tehdä tämän ruokailuhomman nyt oikein. Näyttää, että täällä olisi aika mukavat oltavat täällä. Miten mun ruokinta sujuu, Matti? Erittäin hyvin. Mä just niin katson, että sehän olisi niin kuin ikin aina ollut hommissa. Että tämähän olisi ihan oleellinen osa, jos olisi maatilalla töissä, niin hallittisi nämä perustyövälineet. Justiin niin kuin kupien kuormaamia ja traktorilla ajoa, niin ne on oikeastaan ne kaksi. Tän vehkeen hinta on noin 20 000 euroa nykyään ja nämä vaatii aika isoja investointeja Se kuitenkin. pitää totta, että maataloushan on justiin hirvittävän paljon vaatii pääomaa. Niin, Että siis siinä tarkoitatko se sitä, että sä voit periaatteessa ryhtyä maatalousyrittäjäksi vaan jos sulla on jo se pääoma niin kuin No itselläsi? sanotaan näin, että se on just näin, että niinku sen takiahan se onkin niinku helpompi aina jatkaa maatilaa, koska siinä on sitä infraa jo. Nyt me on tultu Lampolan toimistoon.
Mitäs täällä tehdään? No täällä tehdään justiin niin tämmöistä päivittäiskirjanpitoa. Eli tässä nyt kun oli tämä elokuun karitointi, niin tänne merkataan päivittäin tähän navettakirjanpitoon tai lampolakirjanpitoon. Esimerkiksi tässä uuhi 3393 on karitoinut. Tämä on nyt kiinnostavaa, että mihin tää villa menee. Joo, tämä menee meillä niin kuin Mikkelin lähellä olevaan Kehräämöön. Ja kaikkein yleisin tapaturma on justiin traktorista poistuu. Kaikkein yleisin tapaturma on traktorista poistuminen, kun se on niin korkealla. Ja täällä puhuthan, että lentää silmälle, elikkä... Mites sinä, Mäkki? Ei, se juoksee tässä pihapiirissä. Se juoksee. Joo. Seuraavaksi mennään siis laitumelle hakemaan lampaita sieltä tommosella lampaan kuljetuskärryllä. Käytiin just Matin kanssa kiinnostava keskustelu somesta, eli Matti, sä et ole ollenkaan somessa. Onko sulla älypuhelinta edes? On, toki Samsung joku Galaxy 8, mikä onkin. Onhan mulla WhatsApp, mutta ei lainkaan missään Facebookissa, ei Twitterissä eikä vastaavissa. Niin, joku oli sanonut radiohaastattelussa, joku luomutilallinen, että ei enää ehdi käydä kalassa, kun sit hengaa somessa. Joo. Mut mä ymmärrän ton niin, mä oon ite ihan somen riippuvainen. Mun täytyy ottaa ihan semmosia taukoja. Eli nyt me siis tehdään tämmönen aidotus, jotta me saatais noi lampaat sitten tulemaan tänne meidän vaunuun. Kyllä. Ne lähti karkuun. Ne ei selvästikään haluaisi lähteä täältä ihanalta laitumelta, koska... No mitä mieltä sä oot nyt sitten taas keskustelussa tällä hetkellä, kun puhutaan siitä, että ei saisi enää vaikka syödä eläimiä ollenkaan, ja ilmastoraportti sanoo, että se on tapa, jolla me voitaisiin pelastaa meidän maapalloja. No tietenkin sen eläimet on justiin se, mistä me saadaan täällä ravintoa täällä pohjoisessa. Ja tietenkin justiin tämä kierto, että me saadaan tavallaan ne ravinteet pellolle, eli se ei tavallaan köyhdy sitten. Jos me luovuttaisiin kokonaan eläimistä, niin meidän täytyisi se lannoitus sitten joko niin, että me kynnettäisiin maahan valtavasti nurmea, jolloin se vaatisi taas niinku hukkaa, että me saataisiin niinku siellä ravinteita jotenkin kiertää. Jos me koko ajan vaan otetaan sieltä maasta eikä anneta mitään, niin meidän pitäisi enempi louhia fosforia, kalia ja sitten typpeäkin saada jostakin. Vau, mikä maisema. No tässähän tavallaan justiin se, että kuinka se niin lammas pystyy pitämään tämmöisenä avoimena. Nämä vanhat kulttuurimaisemat, että eihän tämmöiseen niin kuin sanoo, niin kukaan ihminen pystyisi tai jaksaisi tai kykenisi. Niin, tässä ei oikein semmoinen automaattinen ruohonleikkuri. Ei joo, ja sitten kun se on tavallaan niin tämmöinen, että se on ihan luonnon tilassa. Vitsi miten hienosti toi Mäkki paimentaa noita. Se niinku juoksee koko ajan kehää ja pitää niinku sen yllä, että noin pysyy tossa laumassa. Mäkki on nyt hoitanut hienosti tehtävänsä ja me ollaan saatu kaikki muut lampaat tänne meidän aitaukseen, paitsi hänet, yksinäinen lammas. Nyt on lampaat kerätty vaunuun ja sitten me viedään ne tonne Lampolaan ja ilmeisesti pitää katsoa kaikkien lampaiden merkit läpi, että onko ne kaikki tullut laitumelta kotiin. Eli sä huudat mulle nyt numeron ja mä merkitsen, että löytyykö se numero tuolta. Yes. 3926. Ne on numerojärjestys. Yes. Hyvä, huuat aina sen, ehkä löytyy. Kaikki siis löytyi. Susi ei ollut syönyt ketään. Ja sä sanoit, Matti, että 40 vuoden aikana ikinä ei ole yksikään peto syönyt teillä. Joo, tässä on täällä Lapissa vielä semmoinen tilanne, että täällä tavallaan pedot karttaa ihmisiä, ihmisten hajua, mutta eihän tästä tarvitse mennä kuin Kainuuseen, missä on sitä haaskavalokuvausta, niin siellähän ne tottuu tavallaan ihmisten hajuun ja jopa niin, että ne yhdistää ihmisen hajun ruokaan. No hyvä, pääsee ajattelemaan jättimäistä traktoria. Ei, tämähän on ihan nykyään minimalistisen pieni. Tässä on niin hauska penkki. Ja nyt sitten nostat vaan tuon ylös ja kukkaat eteenpäin. Nostat ylös ja eteenpäin. Nyt se lähtee liikkumaan. Nyt jos sä haluat, että se liikkuu hitaammin, niin painat tuosta alaspäin. En mä nyt hitaammin halua. No jos haluat... Vähän vallaan. Ei, no tämä on ihan... No niin on, mutta se on alussa ehkä turvallisempi ajaa hitaammin.
isoa menoa. Joo, ei se traktorilla jo tämän kummempaa, mutta tämä täytyy käydä sitten ihan selkäytimestä ennen kuin me pannaan joku työkone perään. Niin... No miten meni? No tosi hyvin. Ei siinä mitään, sinusta tulee kyllä tosi hyvä traktorilla ajaa. Mut tässä tää aika hujahti, kello on jo 12:30. Niin, Eikö ole kertaakaan ehtinyt katsoa kelloa? Ei. Ja katsotaanpa nyt olen tässä tallustanut sinun kanssa eestakaisin, niin 10 646 askelta. Miettikää. Itellä on kyllä mielenkiintoa tulla tähän, mutta se on tietenkin saattaa olla sitten, kun itsellä se on ajankohta, niin vaikka 10 vuoden päästä. Niistähän ei kukaan tiedä, minkälainen maailma on 10 vuoden päästä. Tämä on semmoinen ammatti, että tähän täytyy olla kyllä vähän kutsumusta, että tätä jaksaa tehdä. Että lampaillahan se on niinku, oikeastaan se liha on meillä se päätuote. Tai minkälaisen neuvon sä haluaisit antaa niin kuin kuluttajalle, kun se miettii, että minkälaista ruokaa se ostaa? No oikeastaan siinä voisi kriteerinä pitää sen, että arvostaa ensinnäkin sitä ruokaa, minkä ostaa, niin kuin sitä raaka-ainetta. Siinä on valtavasti nähty töitä, eli ostaa vaan tarpeeseen ja tekee sen ruoan tosi laadukkaasti ja nauttii oikeastaan sitten niin kuin arvokkaampaa ruokaa, fileitä niin kuin jossain juhlassa tai semmoisissa tilaisuuksissa, että se tavallaan tulee niin kuin arvoonsa eikä vaadikaan, että sen täytyisi olla niin kuin halvinta. Niin, Matti, mitäs mieltä sä olit lihattomasta lokakuusta? No, sehän on ihan loistavaa, että siinä tavallaan kuluttajat pysähtyy, mutta niin kuin tässä vuosikierron kellossa, mikä meillä täällä pohjoisessa on, niin sehän on se kaikkein hulluin aika pitää lokakuussa, lihatonta lokakuuta, koska silloinhan on ikiajoista tavallaan teurastettu ne eläimet, joita ei haluta talven yli viedä. Ja silloin on pyydetty peurat, nykyään pyydetään hirviä ja kauriita. Niin se on justiin se aika tavallaan luontaisesti täällä Pohjolassa, kun lihat on meillä käytössä. Jos me oikeasti haluttaisiin pitää lihatonta aikaa, niin se olisi justiin ne kevät-talven kuukaudet, kun täällä on vanhastaan ollut suunnaton niukkuus ja nälkä ja on oikeasti odotettu, että koska tulee kesä ja taas alkaa saamaan ravintoa luonnosta. Elikkä nyt me ollaan siis syöty lounasta ja sit me lähdetään punnitsemaan nytten elokuussa syntyneitä karitsoja. Taas tää yksi karitsa on karannut. Matti, sä oot nyt ajanut nää lampaat kaikki tämmöiseen vähän pienempään tilaan. Kyllä, että meidän ei tarvi oikeastaan minimaalisesti rasittaa näitä eläimiä. Noissa isossa tilassa niin niitä joutuu sitten valtavasti hakemaan, joo, kyllä. Ja sit me laitetaan tänne aina karitsa ja sit me punnitaan. Joo, elikkä nyt... No niin, nyt me aloitetaan tässä. Meillä onkin iso ryhmä jo tässä. Valmiina. No niin, on neuvolaan nyt. Joo, elikkä 4106. Se on seuraavalla sivulla. Ja nyt me vasta pannaan vaakkaan. Siihen voit sitten painaa hold. Joo, se tulee nyt niin 11,8. Joo. Mä kysyin Matilta, että tuleeko ikinä semmonen olo, että ei haluiskaan teurastaa jotain lampia täällä, kun itse on sillä lailla, että ne on niin söpöjä, mutta miten sä sanoisit, Matti? Niin, no se on tietenkin jo tässä vaiheessa ikä, että sen hyväksyy, että niitä täytyy teurastaa. Itse tarjoaa niille tavallaan all inclusive, niin ne sitten tarjoaa mulle sen toimeentulon. Tää punninta on sen takia tärkeää, että täällä pystyy arvioimaan sen, että mikä emo tuottaa minkäkinlaisia poikasia. Joo, 3 tuntia 15 minuuttia on mennyt ja 105 lammasta on punnittu ja voin sanoa, että tää kyllä, mä en edes kantele noita. Matti sen tässä niinku kantaa noin. Mä vaan painan nappia ja kirjoitan ja mä oon silti ihan voipunut. 115 lammasta ja 2000 kiloa punnittu. Matti, tuntuuko käsivarsissa? No ei se tunnu missään. Tämähän oli niin hauskaa hommaa. Nyt oli seuraava punnitukset. Mutta... Mulla on viimeiset 3,5 tuntia ollut todella stressaavaa, Matti. Niin, eli se on niinku tämä kaupunkilaisen arki maatilalla, niin se on niinku ihan konkreettisesti kertoo tämä kello, että mikä on sinun tunnelma. Mut mun hymy ei oo hyytynyt. Katsotaan vielä meidän askelmittarit, kun me alustakin ne katsottiin. Mulla on tullut nyt on 13 879. Ihan uskomatonta. Mut sulla olikin jo aamulla, kun me nähtiin. Joo, se niin sulla oli 3000 niin. Jotain. Ja sä aika paljon enemmän kävelit tossa viimeisessä. Ja mulla puuttuu nyt sitten vielä se iltakävely, kun me jaan vielä ne säilörehut, mutta ei siinä tuu varmaan kuin se 2000 askelta.
Matti, oliko tää nyt perustyöpäivä täällä teidän maatilassa? No kyllä, tämä punnitus oli justiin semmonen, missä oli erittäin kiitollinen, että olit kaverina. Niin Eli musta oli oikeastikin jotain hyötyä, ei vaan tällainen niinku video mielessä. Ei, Se on kiva kuulla. On ihan Ties oikeasti. vaikka innostuisi tästä itsekin. Kertokaa te, videon katsojat, mitä te tykkäsitte mun ensimmäisestä renkipäivästä täällä Sodankylässä. Laittakaa peukkua ylös, jos opitte täältä videolta jotain uutta. Käykää kommentoimassa äidin puheenvuoro Instagramissa tai yhteisövälilehdellä. Minkälaisia ammatteja te toivoisitte, että mä kokeilisin täällä Sodankylässä? Mutu. Olipa päivä. Mä oon siis aivan poikki. Ja Matti jäi vielä sinne tekemään iltalampolan toimet. Eli hänen työpäivänsä ei suinkaan vielä loppunut. Tää päivä oli paitsi tosi fyysisesti rankka, niin myös tosi mielenkiintoinen. Siis mä tajusin tämän päivän aikana sen, että mä kaupunkilaisihmisenä en oikeastaan ole tullut lähes koskaan ajatelleeksi sitä työmäärää, mikä tehdään sen ruoan eteen, joka me ostetaan kaupasta. Otetaan vaan kaupasta se tuote, mennään kotiin, valmistetaan ja syödään. Ja jotenkin sen ymmärrys avasi myös mun silmät, että ei se ole niin yksinkertaista, jos nyt vaikka puhutaan siitä, että lihaa ei enää saisi syödä ilmaston syistä. Niin ei se ole niin yksinkertainen se asia myöskään. Jos sä oot tuottajana investoinut johonkin määrättyyn tuotantotapaan, niin ethän sä sitä voi naps näin vaan muuttaa. Sultahan lähtisi elinkeino. Vaan sen muutoksen ja linjausten ja kehitysten pitäisi nimenomaan tulla sieltä ylhäältä päin rakenteista, joilla sitten ohjattaisiin sitä meidän ruoantuotantoa vielä kestävämpään suuntaan. Todella mielenkiintoisia keskusteluja. Kiitos Matti, että sä otit mut tänään sun luokses. Mitä paremmin me voitaisiin harrastaa dialogia ja keskustelua ja ymmärrystä, niin sen parempaan lopputulokseen me myös maapallolla päästäisiin. Ja se syyttely ja mustavalkoinen ajattelu ei ole se ratkaisu. Kaikki lähtee loppupeleissä toisten näkökulmien ymmärryksestä yhdessä keksityistä ratkaisuista. About to leave, already packed.